Niin, mennään osa-alueisiin kiinni ensimmäisen loppuottelun alla. Kölli aloitetaan sieltä tolppien välistä. Veini Vehviläinen vastaan Tapparan Dominik Rakovina. Miten puntit asettuvat maalivahtivertailussa? Hirveä tasasta on ja Veini Vehviläinen lähti kuitenkin tähän playoffeihin niin sanotusti kakkosveskarina ja ryösti paikan rynnäkseltä. Sen jälkeen nostanut koko ajan tasoa ja se on kyllä kova statementti, että voittaa Kevin Lankisen tuossa välieräsarjassa 7 pelissä ja pelasi varmasti, itsevarmuus oli korkealla tasolla. Mä luulen, että henkisesti raivas sellaisen tien, että nyt ei ole enää tässä finaalissa mitään esteet. Ja Noksu, Hakametsän Hasek. Mun paperissa liikaa aliarvostetuin maalivahti. Tavallaan kun pelaa Tapparassa ja on Tapparan maalivahti, niin jää vähän sinne valojen varjojen maille oikeastaan. Torjunut jo yhden mestaruuden matkalla toiseen. Se nähdään näissä finaaleissa. Aivan loistavaa laatua tuollakin maalilla ja toi osasto menee kyllä varmasti tasa. 28 pudotuspeliottelusta Rakovina on torjunut 20 voittoa. Se on komea saldo se. Puolustukseen mennään, Kölli. Kärpistä aloitetaan pakkikaluston läpikäyminen versus Tappara. Hirveen vaikeeta on, vaikeita kysymyksiä. Pienet niin, tässä on kaksi parasta. Kyllä, kaksi parasta. Ja se näkyy puolustuksessa, näkyy hyökkäyksessä, näkyy maalivahdeessa. Mutta jos pitää jotain eroa repi, Kärpillä on toi kaksi ekaa pakkipari aivan huippua. Mutta kun kauteen lähettiin, niin Tapparalla oli 9 EHT-tason pakkia. 9 EHT-tason pakkia, niin kyllä se materiaalin laajuus ja Tapparan pelitapa tukee sitä, että mä laittaisin tässä vaiheessa, ja eiköhän me Noksu laiteta pieni etu Tapparalla. Kyllä se sitä on, ja sama vähän hyökkäyspuolella myöskin. Nyt jos katsotaan hyökkääjiä, näitä kahta joukkuetta, kauden aikana Kärpillä kaksi kenttää, pelasi loistavasti, kaksi ekaa kenttää. Oli ihan loistava iskussa. Tapparalla kone vähän yski, vaan kaikki ties potentiaalin. Nyt jos mietitään Kärppiä, se onkin vähän kääntynyt toisinpäin. Olympialaisista lähti, ollut vähän vaikeet noilla kahdella ekalla kentällä, mutta sitten kolmos- ja neloskenttä on taas tuohon playereissa loistavaa lätkää. Ja sen takia on jouduttu vähän sekoittaa tuota pakkaa. Mun mielestä sitten taas Tapparalla, niin siellä jokainen sylinteri toimii tällä hetkellä. Kuusela, Haapala, Peltola. Kyllä tämänkin osa-alue menee Tapparalle vaan. Joo, ja sitten vielä jos muistetaan, että Tapparalla on tällä hetkellä reservissa, siellä on Nenonen ja Nurmi. Joo. Niin, kyllä se vaan niin kuin kalustoa löytyy vielä sieltäkin. Kärpitä löytyy sekä pakistosta että hyökkäyksestä. Löytyy maalikunkkua, pistepörssivoittajaa, puolustajien pistepörssi kärkipään nimeä. Mutta he eivät ehkä ole siinä samassa iskussa olleet nyt pudotuspeleissä. Mutta esimerkiksi tämä herra Kuusela on jälleen kerran siellä pudotuspelien pistepörssin piikkipaikalla. Peltola, Järvinen, Haapala tehneet hirvittäviä tehoja jälleen myöskin. Mielenkiintoista nähdä, mihin se asettuu nyt finaaleissa. Erikoistilanteet. Siinä on mielenkiintoinen vertailu. Kärppien ylivoima on ollut tällä hetkellä tähän mennessä pudotuspeleissä heikkoa. Tapparan alivoima vähän kangerrellut. Ja sitten toisinpäin, Tapparan ylivoima aivan viiltävää timanttia. Ja Kärppien alivoima puolesta oli vahvaa IFK-sarjassa. Kyllä mä oon sitä mieltä, että toi Kärppien ylivoima on pakko saada kuntoon, jos meinaa pärjätä tässä sarjassa. Hifki-sarjassa vielä se meni tasaan, koska Hifkikä ei saanut ylivoimaa mitään aikaa. Niin. Mutta tässä sarjassa Tapparalla on niin paljon aseita, Kärppi on pakko saada se ylivoima toimimaan. Ja tuohon Kärppien alivoimaan, mun mielestä siinä on pieni kuitenkin semmoinen harha, että IFK ylivoima välieräsarjassa oli umpisurkeet. Toisaalta Kärpät nollasi myös S:t puolivälierissä. No se ei sekään kummosta ole se puu. Jos verrataan Tapparaa, nyt on mittari vastassa. Joo, mutta todella jännä on nähdä, kyllä, että miten tämä menee. Kumman vahvuus syö toisen vahvuuden ja niin poispäin. Sitten pelitapa, se on totta kai mielenkiintoinen tässä. Molemmat ovat Kölli sellaisia monipuolisia tälläkin kaudella, paljon varjoineet. Tapparallakin voi sanoa, että oli jonkinlainen koelaboratorio tuo runkosarja, ja nyt sitten otetaan niitä parhaita sopiviin tilanteisiin irti. Niin, mun mielestä Tappara on ainoa joukko, joka pystyy harjoittelemaan runkosarjassa. Voi testailla, että toimiiko toi, ei toimi, toi testataan tätä. Ja nyt niin kun, kuitenkin nähtiin tuossa Playoffs-sarjassa monipuolinen Tappara. Monipuolisin Tappara, mitä me ollaan pitkään aikaa nähty, että löytyy kaikkia variaatioita. No mitä Kärpät? Kärpät pitäisi runkosarjassa huippuvauhtikiekko, mutta mihin se meni? IFK trappasi tuossa välijäräsarjassa. Kärpät joutui hirveästi venkslaa sen kanssa joka pelissä, mutta tärkeintä, että ne selvisi siitä. Kyllä, saanko sanoa, etkö Sebo, onko aika? Sanotaan semmoinen kahden lauseen tiivistys. Tuossa just, Kärpät on joutunut muuttaa. Tavallaan Tappara on vähän niin kuin löytänyt sitä omaansa. Niin katsotaan, jatkuuko tämä muutos myös.